pilkkiminen. Minä en pilki, liian kylmää puuhaa. Mutta täällä Reposaarissa se on oikein kansan huvi. Äsken päivälenkillä, totta puhuen kävin vain Tarjan grillikioskilla syömässä makkaraperunat. No, joka tapauksessa satamapuiston rannassa oli äsken pilkkiöitä, vaikka pakkasta oli 19 astetta. En itse mennyt jäälle, kun siellä ei ollut autoja. Meinaan, jos jää kestää auton painon, niin silloin se kestää minutkin. Pilkkiät ovat eri juttu. 5 sentin jää kestää kuulemma ihmisen ja 2 sentin jää pilkkiän. Hetkinen, annoin alussa väärää tietoa. Olenhan minä pilkkinyt kerran. Muutama vuosi sitten, kun jäätie oli avattu ja näin siellä autoja, uskaltauduin jäälle pällistelemään pilkkiöitä. Kaverini Matti lainasi minulle pilkkivapaansa ja minä pilkin 1 norssin. Jotkut eivät tykkää norssien mausta. Minä maistoin niitä ensimmäisen kerran vasta viime talvena, kun kaverini Topi toi minulle rannassa paistettuja norsseja. Ja hyviähän ne olivat. Ystäväni Kikka aina väittää, että minä saisin mitään aikaiseksi ilman kavereitteni apua. Ja niinhän se onkin. Pilkkimisestä tulee etsimättä mieleen golf. Erässä lyhyt filmissään V.C. Fields, vai pitäisikö ääntää jenkkiläisten W.C. Fields, tympääntyi niin epäonnistuneeseen puttaukseensa, että nakkasi ensin mailansa vesiesteeseen, sitten golfbaginsä ja lopulta mailapojankin.